Marko Ahlers. Mä oon Saku Kauppara ja tää on meidän Game of Scoot. Ok, no niin. Mä teen full vipin tosta kulmasta. Mä teen tupla heel kicklasin tosta yli. Se on ergoa yritys. Kolmonen vippi on yli. Mä teen whip T-bog tästä karditsista. Pöyviskappiskaaren. Mä otan kirjaimen. Eli tee invardi tästä ton yli tohon. Joo, kirjain kiitos. Heel tupla tästä yli. Tuolta isosta painista on banaanikolman läntimaassa. Mä otan kirjaimen ja mä vedän kolmoset painista. Tää lapsiboksi yli. Ja kuolet sä? Joo. Oh shit! Mä sanoin, että kuolee. Kuvasin tässä voice crackin. Mutta mä teen whip kicklasin tästä painista. Mä tein nyt sen kolmoset. Juu, se. Joo, eli mä oon niin nössö, että mä otan kirjaimen tästä. Noin mä otan pikku riski. Mä otan fingerliftari tohon. Mä teen fingeri feikkiä tohon lapsiboksiin. Mä käytän mun vika tähän. Ei. Mä teen 100 tuplavipaa. Eli on 4-3, mä teen full vipin tosta. Mä teen lapsiboksi päällä whip bar canplantti. Ja toi oli forkert ouna. Triple heili on yrittäjä. Oh shit. Ei, mä huijasin. Show meneillään kontra ja Voittaja on Ergoa. Ekin. Joo, eli subatkaa, liketkää ja kommatkaa tähän ja kohta tulee V2. Olkaa me TGS ja... Shoutout mulle, mä kuvasin.